Minä olen Siiri Koivula ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Vaikka ollaan jo syyskuun puolella, niin kelit näyttävät jatkuvan kesäisen helteisinä. Myös uutisrintamalle paistaa aurinko ja tämän viikon lähetyksessä onkin todella mielenkiintoista kuljetus, maanrakennus ja metsäalan asiaa, joten lähdetään katsomaan hyviä uutisia. Aloitetaan maanrakennusalan uutiset railakkaasti festivaalitunnelmista Hyvinkäältä. Suomen kesä on festareiden aikaa ja konealan kovin festivaalitapahtuma järjestettiin elokuun lopulla Hyvinkäällä. Täällä on Tieluiska 50 vuotta festivaalit ja Yliniemen yrittäjäveljekset Riku ja Timo. Niin kuinka Riku aloitetaan, niin mistä alkoi Tieluiska 50-vuotinen taival? Kuule, ihan lyhyesti sanottuna, niin löydettiin tänään se lehtiartikkeli, eli 74 vuoden Helsingin Sanomissa oli myytävänä käytetty Gradle-kone Jussi Åkerman nimisessä konevälitysliikkeessä, ja tästä nämä neljä sen aikaista perustajayrittäjä otti kopin melko lailla heti, eli päätyvät sen nostamaan, ja taisi itse asiassa tulla talvi silleen vastaan, että varsinainen kai toiminta käynnistyi vasta keväällä 75, eli tuossa ihan lyhyesti, miten homma lähti pyörimään. Ja 50 vuoden aikana niin siihen on mahtunut sitten vaikka ja mitä, ja niin tänään kumminkin ollaan täällä sitten henkilökunnan ja yhteistyökumppaneiden ja hyvien asiakkaiden kanssa, niin alan kovimmilla rockfestivaaleilla, niin kerro vähän, mitä täällä tapahtuu. No joo, alkaa varmaan käymään silleen, että keskustassa oleva red carpet alkaa kääntymään kanssa vihreäksi väriksi, eli tulee Tieluiskan Sahamäen festivaali, niin tulee kova kilpailu tältä suunnasta, mutta molemmille on varmasti löytyy tilaa, mutta täällä on kutsuttu tänään reilut 200 meidän asiakasta, sidosryhmää, tavarantoimittajaa, rahoittajaa ja sanotaan kaikki, ketkä on jollain tapaa Tieluiskaan kiinnittyneitä, niin heille on kutsu käynyt ja ollaan saatu ilahduttava iso määrä tähän perjantaisen elokuun iltaan tänne Hyvinkäälle, ja meno on juuri vasta käynnistymässä. Ja ihan varmasti on mukavin tunnelma, mitä tänä kesänä on festivaaleilla ollut. Ja kuinka sitten esiintyä? Täällä on kumminkin muutakin kuin hyvinkääläisiä. No joo, kyllä meillä on ihan Suomen kärkiartisteja tarkoitus nostaa tuonne lauteille. Eli tänään siellä on 4 ruusua, eli Alangon veljeksistä nuorin bändinsä kanssa. Ja huomenna on sitten Sani, joka saattaa olla aikakoneyhtyeestä tuttu monellekin vähän ikääntyneelle ihmiselle. Ja musiikkia on koko illan ollut tarjolla ja hovin muusikko Ilkka taisi siinä hoidella juontohommia. Joo, Ilkka teki aamulypsyt ja iltalypsyt on sitten täällä Hyvinkäällä. Ja tästä tehdään varmasti perinne, onko joka vuosi vai 50 vuoden välein? No sanotaan, että se ensimmäinen 50 vuotta on kuulemma haastavaa, mutta se on iloisesti ohitettu. Eli tässä alkaa käymään silleen kuin mäkiautolla, että se rullaa niin kuin itsestään vauhdilla alaspäin, eli vauhti kasvaa. Se on ihan oikein. Ja kuinka sitten Timo? Siinä tuli hyvää tarinaa historiasta ja festareista, mutta nyt mennään siihen arkiseen reaalimaailmaan. Niin mitäs Tieluiska tänä päivänä, niin minkämoista toimintaa kaikkea harjoitetaan? Kyllä me ollaan siirrytty vahvasti pääurakointiin, että se on niin kuin mistä meidän pääliiketoiminta muodostuu, ja hyvät ihmiset siitä, mitä ollaan löydetty ympärillä, niin se on ollut avain tähän asiaan. Eli hyvin laajaa erilaista koneilla tehtävää infraurakointia. Joo, kyllä, ihan kokonaisuuksia. Ja täällä festareillakin on ollut konemyyjiäkin ihan mukavasti paikalla, ja on varmaan tullut jopa osa ilman kutsumatta aidan yli paikalle, kun vaan pääsee mukaan tunnelmaan kauppoihin. Niin minkämoisella kalustolla ja erityisesti minkämoisella henkilömäärällä te tänä päivänä töitä teette? No meitä on varmaan henkilöstöä semmoinen 140 henkilöä ja kalustoa sitten hankkeiden tarpeiden mukaan. Et sitä on aika vaikea, kohteet vaihtuu ja ovat lyhytkestoisia osa, että aika vaikea speksata, että mikä on niin kuin päätyökalu, mutta tarpeen mukaan. Ja tänään me saimme tunnustusta Gradle-yhtiöltä, sieltä oli Michael Norman, tuli Amerikasta asti vierailulle tänne Suomeen ja palkitsi meidät 35 vuoden yhteistyöstä Gradlen tiimoilta. Eli tosiaan Tieluiskahan on iät ajat tuonut maahan näitä Gradle-erikoiskoneita, ja sitten te jalostatte niitä myös sitten uusia koneita, myytte ihan vientimarkkinoille, että Tieluiska tuo Suomeen myös arvokkainta vientidollareita, euroja ja kaiken maailman valuuttoja. Joo, tämä on tärkeää meille kansantaloudelle, kyllä.
kuinka sitten Riku, vaikka täällä ollaan mukavissa festaritunnelmissa, niin kuin arki koittaa maanantaina, niin millä mielin lähdetään latua seuraavaa 50 vuotta eteenpäin tänä syksynä? No, tosi positiivisella mielellä, että vaikka tiedetään, että Suomen taloudessa on tiettyjä haasteita näkyvissä ja meidänkin alalla lähinnä asuinrakentamisessa, mutta kyllä mä sanoisin, että tämmöiselle erikoisosaajalle, joka on tämmöinen infran monitoimitaitaja, niin mä väittäisin, että meille edelleen töitä löytyy. Kilpailu, tiedämme, että se on kovaa, mutta sanotaan, että me vastataan rehtiin peliin ja silloin kun kaikki pysyy samalla viivalla, niin mä uskon, että me omat työmme löydämme sieltä. Ja kun Riku mainitti tuossa rehdin pelin, niin pesäpallo, eikö se ole myös tieluiskan niin porukan niin kuin sydäntä lähellä? Kyllä ollaan tuettu Hyvinkään naispesäpalloilijoita ja halutaan olla siinä jatkossakin mukana. Eli reilua peliä, mutta kovaa urheilua. Näin, kiitos. Kyllä. Tieluiska on tehnyt vuosikymmeniä yhteistyötä amerikkalaisen konevalmistaja Gradalin kanssa. Myyntijohtaja Michael on tullut tänne tietenkin tuomaan Amerikasta terveiset Tieluiskan porukalle. So how has the party been, Michael? Oh, it's been fantastic. It's such an opportunity to get to share this special anniversary with the guys from Tieluiska. And what is short history with Gradal and Tieluiska? Well, it's not a short history. We've been doing business together for at least 35 years. They've been a good customer of ours, and they've also been a dealer that's been selling equipment to other customers. And Tieluiska is working with Gradal, of course, in job sites, and then they are building special machines here to sell even abroad from Finland. Yes, they are. They're doing a fantastic job. They really take our standard product and they turn it into something that's specific to certain industries. And what about Gradal globally? You are working all over, and of course your home market is very strong, so what are your feelings about the future? The future is good. Our international markets are good. We sell into the steel industry a lot, into the underground mining industry. In the US, we are still doing well. Both on the excavator side of the business, and we also sell vacuum trucks that maybe a lot of people don't realize, and that business is really going well also. And now we are having party here with Tieluiska 50 yeah. years, so your cooperation will go strongly minimum next 50 years. Yes, minimum, hopefully. Yeah. What about, how do you like Finnish music bands, Neljä Ruusua, like that? This is the first time I've heard this band, but I hear they've been good for over 30 years, so it's been very entertaining. Thank you, Michael. Yeah, thank you. Kopelko maanrakennuskoneita maahan tuova KH:n tekninen kauppa nimitti syyskuun alussa uuden liiketoimintajohtajan. Mehän otimme hänet heti haastatteluun. KH-koneet Group julkisti syyskuun alussa KH Teknisen kaupan uuden liiketoimintayksikön johtajan Jukka Hannukselan. Me saatiin Jukka haastatteluun näin tuoreeltaan toisena työpäivänä. Morjes Jukka. Kyllä, morjesta. Tervetuloa maanrakennuskoneen pari. Kiitoksia, kiitoksia. Minkälainen tausta sulla on ja minkälaisin mielin lähdet tähän hommaan? No ihan niin kuin hyvillä mielin ja avoimin mielin tavallaan oppimaan uutta. Että pitkä tausta on tietysti, sanotaan, että vähän liippaa läheltä, että kun tosi IKH:lla oli töissä ja oli siinä niin kuin perustaa näitä pääkaupunkiseudun myymälöitä tänne 2004 vuodesta asti, että siitä asti mukana siinä ja vähän ollut niin kuin kaikkea tekemässä siinä ja rakentamassa myymälöitä, palkkaas henkilökuntaa, motivoimassa totta kai niitä ja osallistunut myöskin siihen tavaraan hankintaan niin kuin tavallaan pääkonttorin kanssa, että ollut siinä myöskin mukana ja kehittämässä niitä myymälöitä. Ja KH-Konet Group kasvaa koko ajan ja yksi esimerkki tästä on viime viikonloppuna avattu Jyväskylän toimipiste, joka kerennyt käydä jo katsomassa. No, viime viikolla ajelin siellä ja pyörähdin ihan kattoon, että en päässyt avajaisiin niiden mukaan, että oli vielä vanhoja velvoitteita sitten siinä kohtaa. Että, mutta kävin kattoon kyllä myymälän ja sijainnin ja paikan ja oli kyllä ihan niin kuin näytti hyvältä ja semmoiselta ammattitaitoiselta paikalta. KH Tekninen kauppahan on osana just KH-koneet Gruppia ja sille kuuluu nämä Kopelko-liiketoiminnot Suomessa, niin minkälaisena sä näet tämän markkinan ja mitä ajattelet tulevaisuudesta, että mitä uutta sä tuot tälle puolelle? No ei varmaan
varmaan sanotaan, että alku menee varmaan tässä vähän opiskellessa ja ihan uusia tuotteita sillä lailla. Mutta kyllä mä näen, että tietysti aika on haastava tällä hetkellä, mutta ehkä siellä tulee sitä patoutunutta kysyntää tulee niin sanotusti sitten, että kun tämä lähtee tästä, että taas rakentaminen ja infran tekeminen ja asuntojen rakentaminen ja kaikki lähtee käyntiin, niin täytyy vaan virittää organisaatiot siihen malliin, että se lähtee, niin ollaan mukana siinä toukussa. Ja merkkihän on viimeisen päälle hyvä. No se on viimeisen päälle hyvä kyllä. Että. Niin kuin monella muullakin alalla, niin totta kai maanrakennuspuolella ja konemyynnissä, niin se asiakaslähtöisyys on varmasti se ykkösjuttu, niin siihen varmaan tullaan panostamaan vielä lisää jatkossa. No joo, kyllä se niin kuin sanotaan, että entisessäkin elämässä oli semmoinen niin kuin kunnia-asia, että luvataan jotain, niin pidetään ne lupaukset sitten, että semmoinen pohjalainen tausta itsellä on, että tottunut siihen ja että tehdään ne asiat mahdollisimman hyvin. Ja varmasti se jälkimarkkinointi on myös yksi iso asia näissä konehommissa, koska silloin kun tulee haasteita, niin silloin pitää myös vastata huutoon. Joo, ja kyllä niin kun ne tekee töitä ja ne tienaa asiakkaat näillä koneilla, niin kyllähän ne täytyy silloin, että ne pyörii ja toimii ja ne pystyy tekemään sille itselle sen tilin asiakkaat sillä. Että kyllä se niin kun tosi tärkeä rooli on. Kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä uuteen työhön. Joo, me varmasti kiitoksia. Tavataan ja asiakkaat tapaa sinua tulevissa tapahtumissa. Varmaan Stadin Myyrinät on ensimmäinen. Joo, Stadin Myyrinät ensimmäinen. Ja kyllä tästä tänä aamuna jo yksi asiakas pyörähtää, jo tuossa kehällä ohitte, niin soitiin sille, että tällä näprää puhelinta, että tuu perästä, mennään käymässä kahvilla. Ja niin me tultiin tähän kahville sitten aamulla tosiaan. Eli ovet on avoinna täällä Vantaalla. Ovet on avoinna. Kiitoksia. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Kiitos. Robit kehittää maailmanluokan porateknologiaa ja jälleen on markkinoille tuotu edistyksellisiä uutuuksia. Suomalainen Robit valmistaa Lempäälässä maailmanluokan porateknologiaa ja Perttu, teillä on täällä jotain ihan niin kuin viimeisen päälle uutta. Joo, me esiteltiin tässä aivan hiljattain, niin lanseerattiin meidän uusi H-sarjan Uppopora-Vasara-perhe. Uppopora-Vasara, joka tunnetaan myöskin DTH. Vasarana ja tämähän on siis laite, joka poikkeaa siitä toisesta poraustyypistä, eli tophammerista, joka on niin sanotusti päältä iskevää, missä poravaunun pyöritysyksikkö sisältää itsessään sen vasaran, ja se vasarointi tapahtuu koko ajan sieltä päältä lyövänä aina, ja tässä uppopora-vasara-porauksessa, niin se poravasara uppoo sen terän jatkona suoraan sinne maan sisään. Etuna siinä on uppopora-vasara-porauksessa, niin on, tässä DTH-porauksessa on etuna se, että sillä voi tehdä käytännössä vaikka kuinka pitkään reikää tahansa, koska se iskuenergia säilyy siinä porakruunun perässä niin oikeastaan katkeamattomana. Ja kirjainyhdistelmä DTH, niin minkämoisissa työmenetelmissä sitä DTH-porausta käytetään? Sitä käytetään, jos Suomea katsotaan, niin ylivoimaisesti eniten, niin tietysti tuossa energiakaivojen ja vesikaivojen porauksessa, eli pitkässä porauksessa. Sitten sitä käytetään louhoksilla ja kaivoksilla niin maanpäällisessä tuotantoporauksessa, eli niin sanotussa penkkaporauksessa. Ja sitten ehdottomasti toki niin rakennustyömailla niin paalutushankkeissa käytetään. Eli hyvin yleinen ja tehokas porausmenetelmä nyt Robitti. Tyylilleen uskollisena on tehostanut entisestään tätä DTH-porausta. Pitää paikkansa. Ja meillä on nyt tämä uuden H-sarjan lanseerauksen myötä, niin me ollaan tuotu markkinoille 4 eri kokoluokan DTH-vasaraa, 4-tuumainen, 5-tuumainen, 6-tuumainen ja 8-tuumainen. Näissä on käänteen tekevää on se, että nämä kaikki vasarat on sisäosiltansa niin täysin sinänsä samanlaisia, että niissä on hyvin sama tai täysin identtinen toimintatapa, sama määrä osia ja ne on ainoastaan, ehkä näin kansantajuisesti sanottuna, ne on vaan skaalattu sitten eri kokoon. Ja se mikä tekee tästä vasarasta täysin mullistavan on se, että on erittäin kompakti, muutamalla vaihto-osalla tästä vasarasta niin saa käytännössä heti kättelyssä 3 osaa vaihtamalla. Me puhutaan erilaista männästä, erilaista männän ohjausholkista ja erilaisesta käytännössä niin sisäsylinteristä, joita on 2 erilaista tarjolla. Niin tästä vasarasta, samasta vasararungosta saa 4 erilaista vasaraa toimintamallilta.
Eli tarkoittaa sitten sitä, että kun urakoitsija hankkii tämän uuden H-sarjan vasaran, niin sisuskaluja muuttamalla se muuntuu niin kuin erilaisiin työtehtäviin. Pitää paikkansa. Eli siihen saadaan korkean virtauksen ominaisuudet, tämmöinen high power -versio, jossa maksimaalisesti hyödynnetään kompressorin ilmantuotto. Sitten semmoisiin kohteisiin, ja myöskin se maksimaalinen ilmantuotto, niin tietysti on tässä kaivonporauksessa erityisen tärkeää, että kun 300 metristä niin joutuu puhaltamaan poraleikkeet maanpinnalle takaisin, niin sitä ilmaa täytyy saada kulkea sen vasaran läpi. Tästä on vaihdettavissa sisäsylinterillä niin matalamman ilmankulutuksen versio, jossa sitten voi käyttää pienempien kompressoriyksiköiden kanssa, ja silloin siihen vaihdetaan vaan tämä sisäsylinteri, ja se ainoastaan sitten toimii sillä pienemmällä ilmamäärällä niin hiukan tiheämmin sitten niin kuin iskutaajuudeltaan. Onko nämä sitten nämä erilaiset sisäkomponentit, niin joudutaanko siellä lähteä aina huoltoliikkeelle vai onnistuu näitä vaihdella tuo kenttäolosuhteessa? Meillä onnistuu, tai siis asiakkaat kykenevät vaihtamaan näitä kenttäolosuhteissa. Toki se vaatii vähän työkaluja. Yleensä taitaa olla urakoitsijalla suurin murhe aina irrottaa peräpää tai tämä niin sanottu turpamutteri, jolla porakruunu on kiinni tuossa vasarassa. Mutta kun sinne saakka päästään, niin sitten sen jälkeen niin näiden sisikalujen vaihtaminen on hyvinkin helppoa. Ja täällä on oikeastaan yksi ainoa semmoinen niin sanottu prässiosa täällä, johon me ollaan kehitetty oma käsityökalusarja, joka koostuu tämmöistä hydraulista käsipumpusta ja ulosvetäjistä, jolla saadaan vaihdettua sitten vasarakoosta riippumatta, niin saadaan vaihdettua sitten se ainoa prässiosa, mikä siellä on sisällä, jolloin voidaan tehdä tästä vasarasta sitten joko perinteinen malli, jossa se toimii porakruunulla, missä on se muovinen tiivistävä jalkaventtiili, tai sitten jalkaventtiilittömiä kruunuja käyttävä vasara, jolloin täällä joutuu kaksi sisäosaa vaihtamaan, niin saadaan sama vasara toimimaan sitten niiden kruunujen kanssa myös. Ja sitten urakointiyrityksellä, niin eikö ekana tarvitse hankkia vaan vähemmän vasaroita, ja sitten kun noita sisuskaluja on omalla lailla vähemmän, ne on identtisiä, niin eikö se helpota tuota nimikkeiden hallintaa ja ylläpitoa? Kyllä. Tässä on nimenomaan tarkoituksena se, että niin urakoitsija pärjää yhdellä vasararungolla ja sen jälkeen niin muutaman vaihto-osan sinne hankkimalla niin kuin heidän omiin tarpeisiinsa, niin tästä vasarasta saa useita eri vaihtoehtoja. Ja periaatteessa sitten, jos ruvetaan muuttamaan sitten vielä ulkohalkasia, joita niitäkin saa joka koko luokkaan, niin kaksi erilaista ja kahdella eri karatyypillä olevaa, niin tästä yhdestä perusdesignista saa 16 erilaista vasaraa. Ja sitten tuo polttoaineen kulutus, mikä on yhä kriittisempi asia koko ajan urakoinnissa, ihan sama, mitä koneilla tehdään, niin kuinka sitten, kun tuota voi optimoida jopa työmaakohtaisesti entistä paremmin, niin näkyykö se polttoainelaskus? Se näkyy polttoainelaskus ilman muuta. Se on tällä hetkellä niin yksi, taitaa olla suurin yksittäinen muuttuva kulu, jota kaikilla urakoitsijalla on polttoaine, ja se voi olla 30-40% siitä operatiivisesta kustannuksesta, niin siinä 15 prosenttiyksikön pienentäminen polttoainekulussa, niin se näkyy lompakossa heti saman tien. Ja me ollaan todettu, että tämä vasara on, se on tiiviimpi, se on tehokkaampi, siinä on vähemmän ohivuotoja ja sen iskuenergian raskaamman männän takia niin aiheuttaa sen, että se on tunkeutuvuudeltaan niin hyvä, että se yhdistettynä siihen matalampaan ilmankulutukseen niin tuo selkeitä säästöjä polttoainekulutuksessa. Ja sitten kun se vasara pystytään nopeasti siinä optimoimaan työkohteeseen, niin eikö työmaakin edisty nopeammin? Urakka edistyy vauhdilla sen jälkeen. Eli tosiaan Robitilta uutta H-sarjaa, niin urakka vauhdittuu ja kulut pienenee, niin nämä oli todellisia hyviä uutisia niin tähän kustannustilanteeseen ja ihan uutta maailmanluokan teknologiaa jälleen asiakkaille. Näin. Kuinka sitten nyt mennään ilosta syksyä kohti, niin Robitti on aina ympäri maailmaa messuilla, niin onko lähiaikoina tulos mitään, missä pääsee H-sarjaa kattelemaan, jos pallolla reissaa jossain päin? Tällä hetkellä, jos matkajalkaa vipattaa, niin näitä Robitin vasaroita pääsee tutustumaan. Ihan juuri tällä viikolla on Electra Mining Etelä-Afrikassa. Sitten Latinalaisessa Amerikassa on Perussa Expo:n, ja se on keskellä tai tuossa puolivälissä syyskuuta. Sitten syyskuun loppupuolella niin me ollaan tietysti alan suurimmilla ja kauneimmilla messuilla Minexpossa Las Vegasissa omalla osastolla. Ja sitten sen jälkeen heti perään siitä, noin kahden viikon kuluttua, niin Australian Perthissä on Drill 2024 messut, ja sitten vaikka viimeisimpänä, niin ei vähäisimpänä, niin on Finmateria sitten Suomessa niin marraskuun alkupuolella, missä tähän voi pääsee tutustumaan.
Eli Robitin messuosastoa, kun lähtee kiertämään, niin voi jatkaa tätä lämmintä kesää aika pitkälle. Et siinä oli hyvin lämpöisiä paikkoja, kyllä, toki sitten Finmateria siihen päälle. Niin. Mutta tosiaan jälleen kerran Suomesta niin maailmanluokan porausteknologiaa Robitilta. Koneiden välityskauppa on tullut jäädäkseen. Suomalainen Maatori satsaa vahvasti myös maatalouskonepuolelle. Maatorin myyjät esittäytyy ja meillä on nyt haastattelussa Molanderi Ari, joka hoitaa maatalouskonepuolta Maatorilla. Se on uusi toimiala teille Maatorilla ja sä oot heinäkuusta alkaen ollut mukana, niin miten on hommat lähtenyt liikkeelle? No hyvin on lähtenyt liikkeelle että, ja asiakkaat on hyvin löytänyt että osittain entisiä, mitä maatalouspuolella on ollut asiakkaita, niin ovat tulleet niin sanotusti perässä ja on tehty kauppaa ja löydetty semmoisia tavaroita heille, mitä on tarvinnut. Ja maatalouspuoli on sulle tuttu ala? No on kyllä. Olen kymmeniä vuosia tehnyt sitä hommaa. Ja Maatori välitysmyynti on uudenlainen tapa tehdä kauppaa, niin miten se sopii tuonne maatalouspuolelle? No sehän sopii erittäin hyvin, koska nyt tänä päivänä tehdään paljon sillä tavalla, että saattaa tuotantosuunta muuttua. Silloin myydään sellaista kampetta pois, mitä ei tarvita, tai lopetetaan kokonaan ja myydään sitten niitä, halutaan myydä ja päästä eroon niistä, niin myydään sitten eteenpäin niitä. Ja sielläkin sesongit vaihtelee ja kysynnät ja kaikki muut, niin silloin tämä Maatori auttaa hyvin siinäkin. Kyllä, ja hyvin huomaa se sesongin, mitä, ja kun se tietää vanhastaan, mikä milloinkin menee kaupaksi, niin se voidaan neuvoa sitten jo asiakkaalle valmiiksi, että... Kuinka tärkeänä sä näet, että Maatori pystyy ARI-rahoituksen kautta tarjoamaan myös rahoituspalvelut? No sehän on aivan kyllä, niin tosi, siis se on aivan superhyvä juttu. Ja asiakkaat on sen kyllä ymmärtänyt ja nimenomaan sen takia meillä tullaan kysymään konetta ja meille tarjotaan konetta myyntiin, koska se tietää, että pystytään järjestämään asiakkaille se rahoitus. Mikä sun myyntialue on kaikkinensa? Onko se koko Suomi vai onko se se on käytännössä koko Suomi. Me laitetaan tähän yhteistyötä talle, niin ehdottomasti yhteyttä suhun silloin, kun on maatalouskoneista kyse. Oli sitten tarve ostaa tai myydä? Ihan ehdottomasti. Ei muuta kuin rohkeasti vaan yhteyttä ja muutetaan rautarahaksi. Näin on. Olipas mielenkiintoista asiaa heti lähetyksen alkuun. Nyt käydään pikaisesti mainostauolla ja kohta jatketaan. Tervetuloa hyvien uutisten maailmaan. Nyt lähdetään katsomaan metsäalan ajankohtaisia asioita. Ylöjärvellä järjestettiin tänään perjantaina mielenkiintoinen puunkorjuunäytös. Ylöjärvellä järjestettiin tänään upeissa järvimaisemissa ja kesäisessä helteessä energiapuukorjuunäytös. Ja Leppäkoski Group toimii täällä isäntänä, niin minkäsmoinen Pekka toimii ja Leppäkoski on energiapuolella? No niin, kiitoksia kysymästä. Ja Leppäkoskihan on ihan tämmöinen maakunnallinen energiapuuyhtiö kokonaisuudessaan. Me tehdään sähköä voimalaitoksessa, me jaetaan sähköä omissa verkoissa, me tehdään lämpöä omiin kaukolämpöverkkoihin. Meillä on muutama lämpölaitos Pirkanmaalla, yksi voimalaitos ja sitten Helmenä Kuusamossa meillä on myös lämpölaitos, missä tehdään lämpöä ihmisille ja teollisuuteen. Ja nyt tietysti Leppäkoski on varmistaa omaa energiapuun saamista. Perustettiin viime talvena puunhankintaorganisaatio ja ollaan tosissaan hankkimassa omiin tarpeisiin energiapuuta ja tietysti teollisuuden tarpeisiin myös aina. Eli koko tuossa teidän Groupin energiapaletissa voi sanoa näin, niin tämä energiapuu niin kasvattaa entisestään merkitystä? Kasvattaa merkitystä, että me halutaan olla omatoimisia. Tämmöinen vähän vanha ajan termi on tullut takaisin, että auta itse itseäsi, niin se on varmin tapa hoitaa asiat maaliin ja ollaan varmoja, että meillä on kesällä ja talvella riittävästi
laitoksilla polttoaineita. Kuinka laajalta alueelta te energiapuuta täällä Pirkanmaalla haalitte? Leppäkoski Gruppi, meidän puuliiketoiminta, hankkii pääsääntöisesti puuta Näsijärven länsipuolelta Pirkanmaalta. Pikkusen mennään tuonne etelään Tampereen itäläpuolelle, eli 50 kilometriä, ja pikkukoukku tuonne Teiskoon ja Pääruoiden puolelle. Kuinka puukauppa, energiapuuhankinta on nyt kesän aikana sujunut, vaikka täällä on nyt lämmin, niin kohta on kylmää lämmityskauden kiireet, niin löytyykö puuta? Löytyy puuta. Me uskotaan tähän harvennukseen, mitä me ostetaan kiireellisiltä nuoremmissa hoitokohteilta, ensi harvennuksen tavaraa. Ja meillä on tähän koneita tarjolla. Tänään nähdään risupetoa, giljotiinia, meillä on myös listoilla ja ihan perinteisiä motoja. Ja meidän puukauppa on lähtenyt ihan kivasti käyntiin, että vaikka on alalla uusi toimija, niin Leppäkosken nimi puumarkkinoilla otettu hienosti vastaan. Just, eli tosiaan energiapuun ostot onnistuu ja teillä on tietenkin sitten kulutusta varmasti talvella, niin siellä liiketoiminta käy, niin se metsät siinä tervehtyy, kun niitä kunnostetaan. Se on tärkeä asia tässä kaikille meille metsäomistajille, että myös saadaan metsät kuntoon. Nuoren metsän hoitokohteita on paljon, mikä tarvii sitten perinteistä kirvestä ja saadaan metsät kasvamaan. Ja tietysti meille yhtiölle biojärjestelmä. Kuka sitten tämä energiapuunäytöspäivä tänään, niin täällä on ollut mukavasti ainakin väkeä ja kelit on kohdillaan. Kelit on kohdillaan, että luoja suosii meitä että lämpöisellä päivällä, ja täällä on ollut satoja ja koulutukset on täyttynyt ja ei välttämättä kauppakirjaa tehty tänään, mutta käyntikortteja on vaihdettu ja kontaktia luotu. Risupeto tosiaan sitten tekee tuossa ensiarvoisen tärkeää työtä niin energiapuukohteessa, niin me käydään katsoa, kun risupeto tuottaa energiapuuta ja te jatkatte täällä auringonottoa. Kyllä, näin tehdään. Ja risupedolla energiapuuta täällä tekee Lassi, niin minkä monen kohde teillä on ollut täällä näytöksessä? No tänään meillä on ollut tällainen vähän nuoremman tyyppinen, niin koivikko tässä työn alla. Hyviä kuusia löytyy kyllä alta, mutta selvästikin ne on, niin koivut ja muut lehtipuut on päässyt piskaamaan hyvät kuuset sieltä nyt huonommin. Joudutaan suosimaan koivua aika paljon tälle kohteelle. Tuo näyttää melkoiselle ryteikölle, mutta risupedolla sieltä sitten saadaan se arvopuu esiin niin, että se jatkaa kasvua ja metsänomistaja saa tästä tuloja sitten tästä kerätystä energiamateriaalista. Nimenomaan, se on juuri näin. Niin mettään ei tarvitse jättää tässä kohtaa niin hakkuuta mitään. Saadaan kerättyä kaikki ennakkoraivaustavara myös talteen sieltä, mikä menee hyötykäyttöön nyt lämpölaitoksille tässä tilanteessa. Risupeto on tosiaan kehitetty vuosia tähän kaivinkonekäyttöön ja sarjatuotanto on siellä alkanut, mutta sitten risupeto esitteli Metkossa myös harvesterikäyttöön tulevan uuden Proton sankamallin, niin onko sä päässyt sitä kokeilemaan vielä? Ei ole sitä, ei ole päästy vielä sankamallia kokeilemaan, että Metkolla oli hyvää töhinää, oli sen ympärillä pyöri keskustelua paljon ja kovasti moni odottaa, että mitä se tuo tullessaan. Niin arviolta sellainen parisen 3 viikkoa, niin päästään kokeilemaan. Kuka sitten tällä kaivinkoneapplikaatio risupedolla, niin sulla on aika vankkaa kokemus sillä ajamisesta? Joo, tosiaan 5 vuotta vähän reilun, niin olen nyt tuolla kaivurimallisella risupedolla hakkaillut ja olen nähnyt siinä, että siinä on selvästi on hyötyä tuolla tela-alustasella kulkea tuolla metsässä, kun hoidetaan näitä rästikohteita. Ja risupetohan on niin tehokas, että sitä ei tarvitse erikseen ilmeisesti edes mainita. Kyllä, se on ihan nimensä mukainen. Just. Ei mitään, hei täällä. Kansaa valtavasti paikalla, alan ihmisiä, metsästä kiinnostuneita, niin lähes tekee vielä tämän päivän viimeinen työnäytys. Minä hyppään tuonne hyttiin ja laitan vehkeen kalkattamaan. Kiitos, Lassi. Kiitos. Metsäalalla koulutus on erittäin tärkeässä roolissa ja Tredu on vahva alan toimija, niin minkäsmoista, Jari, metsäalan toimintaa teillä tänä päivänä on? Joo, kiitos. Hyvin monimuotoista metsän koulutusta, että metsätalousyrittäjä koulutusta, monimuotokoulutuksena aikuisille, metsäkoneen kuljettajakoulutusta aikuisille niin nuorille, yhdistelmäajoneuvon kuljettajakoulutusta. Nämä kaikki on tutkintokoulutuksia, plus sitten, että vielä luontopuolelle löytyy erää luonto-opaskoulutusta. Ja sitten on jonkun verran tämmöisiä ihan lyhkikoulutuksia, yksittäisiä päiviä, sienikursseja ja tämän tyyppisiä luontoalan semmoisia täsmä
täsmäiskuja, mitä tarvitaan ja mistä meitä aina kysellään, niin sen tyyppistä. Ja metsästähän löytyy mielenkiintoisia erilaisia työntehtäviä, niin kuin sanoit, että siellä on hakkuukoneen kuljettaa sitä kuorma-autopuolelle ja vaikka sinne, niin luonnonvarojen käyttöön ja muuta, että moni löytää metsästä sen leivän. Kyllä, näinkin voisi sanoa. Ja kyllä sen näkee itse tässä opettajana, on pitkänkin ollut jo touhuissa ja näin, mutta että kyllä metsä vetää meitä puoleensa suomalaisia, pirkanmaalaisia tässä, ketä nyt me koulutetaan. Ja on edelleen mielekkäänä, koen omani työni ainakin myöskin. Ja sitten toi metsäkonepuolen koulutus, niin se tapahtuu, on keskitetty teillä Kuru. Käytännössä Kuru ja Kurun ympäristöön, ja mehän touhutaan ja tehdään, työmaathan tulee metsäyhtiöiltä, heidän kanssaan tehdään yhteistyötä sopimusten muodossa ja moninaisesti myöskin, että siellä on ihan kaikki metsän toimijat, niitä mainitsematta, niin ovat meidän kanssa yhteistyössä. Ja niin kuin mainittu tuossa, että metsä vetää puoleensa, niin kuinka uusia alan osaajia, kun haalitaan maailmalta, niin vetääkö se metsä myös täällä koulutuspuolella, että löytyykö sinne innokkaita opiskelijoita? No kyllä. Nuorisopuolellakin on, kyllä löytyy, että tietysti vuodet ei ole niitä veljiä keskenään, että ei se semmoinen sinne suhteen, mutta aikuiskoulutuksessa ainakin, missä minä olen ollut viimeiset vuodet tässä, niin kyllä siellä innokkuus ja motivaatio näkyy ja se aidosti, että me ollaan meidän metsäomaisuudesta niin kuin kiinnostuneita hoitamaan sitä, kun sitä kerran saadaan tai ollaan ostamassa tai ollaan yhtymissä mukana, niin se näkyy kyllä ihan motivaatiossa. Ja tänään kun ollaan täällä energiapuun ympärillä, toki siellä on sitten alustakoneen aina metsäkone tai kaivinkone, niin näkyykö tämä energiapuolen vahva viime vuosien noste jollain lailla teidän koulutuspuolella? Jaa, no tuo niin kyllä mä sen verran, mulla on pikkusista korjuusta tietoa, mä en ole suoraan konepuolen opettaja tässä, mutta kyllä mä ymmärrän, että sitä on integroitu siihen tekemiseen mukaan, että semmoinen tuntuma mulla on ja kyllä mekin pienimuotoisesti manuaalisissa töissä sitä mietitään ja pohditaan niitä energiapuukohteita ja mistä silloin metsän kehitysvaiheessa siihen tullaan, että se energiapuu todetaan, että se onkin se kohteen käsittelymalli. Mutta en mä ehkä niin kuin buumina sanoisi, se ehkä meillä näy. Ja sitten kumminkin, kun energiapuun korjuumäärät on noussut ja nousee koko ajan, niin sehän tuo lisää taas työtä metsään, niin sitä kautta siellä työpaikkoja löytyy lisää ja tekemistä, niin hyvää boostia se on antanut koko alalle kumminkin. No kyllä se sen suhteen on, että yhtenä energiakäytön muotona niin ehdottomasti puuta ja puusta on mukava puhua energian muotona. Minun mielestä ollaan sitten siitä mitä mieltä tahansa, onko se sitova vai luovuttava elementti ympäristölle, hiilen tai muun suhteen. Niin. Mutta puhdasta kotimaista on se. Puhdasta kotimaista, ehkä sen lauseen takana on mukava olla. Kiitos. Metsäalalla työskentelee motivoituneita ammattilaisia seuraavassa keskustelua uravalinnoista ja työhyvinvoinnista. Saavuttiin helteisessä kelissä, mikä on harvinaista näin syyskuussa, niin Inkoon pienvenesatamaa ja täällä on Laanian resurssipäällikkö Tuomas Juhansson, niin sinä olet täällä vähän niin kuin kotikentällä. Kyllä, tällä hetkellä ollaan ihan tässä iloisessa Inkoossa, niin kuin kuulutaan täällä sanoa, että itse asun tästä 5 kilometriä ihan tästä pienvenesatamasta. Ja tosiaan sitten täältä operoit laajasti ja sitten viime viikolla nähtiin Metkos ja siinä muutama sana ehdittiin vaihtaakin, mutta kuinka metsäalan ammattilaisen silmin, niin minkämoinen Metko oli? Oli mun mielestä tosi hyvä, laaja. Meidänkin toimintaa kun miettii, oli paljon eri giljotiiniratkaisuja jo tullut lisää, mikä varmasti on niin kuin hyvä. Ylipäätään oli mun mielestä laajat messut tällä kertaa. Oli hyvä fiilis kaikin puolin. Meiltä oli paljon yrittäjiä mukana yrittäjän kalustoakin löytyi paljon niin siinä mielessä saa kyllä olla tosi tyytyväinen tuohon antiin. Ja Metko oli vähän niin kuin irti arjesta, kun miettii tätä tämän hetken niin talousuutisointia ja muuta, niin siellä oli ihan niin kuin vanhat hyvät ajat. Just näin. Että oli tosi tavallaan niin kuin hyvä fiilis kaikin puolin, että siinä mielessä oli kyllä hyvään aikaan. Ja säätkin suosi ainakin niillä päivinä, kun itse olin paikalla. Kuinka sitten sinulla on tosiaan jo pitkä taival metsäalalla, niin mistä sä metsähommia aikanaan lähit ja mitä lähit tekemään? No niin, mähän lähdin ihan sillä, että pääsin yhdellä yrittäjällä pääsin ajamaan ajokonetta ihan kesähommana ensin ja siitä sitten talveksi jäi sitten vähän niin kuin päälle niin sanotusti. Ja eka 4-5 vuotta ihan niin kuin normaalisti kuljettajana toimin ja tämän jälkeen sitten perustin ensimmäisen toiminimen ja ostin ensimmäisen oman ajokoneen. Ja siitä sitten 11 vuotta touhusin, oli jossain vaiheessa motoakin, oli pari työntekijääkin siinä ja sitten
onko sitä nyt 2018 taitaa olla, kun möin viimeiset koneet pois ja sitten siitä sitten uutta vaihdetta silmää. Ja silloin lähdin ihan siitä sitä miettiä, että mitäs nyt seuraavaksi, ja päädyin Biovatille ostomieheksi. Pari vuotta siinä kerettiin ostaa puuta, ja nyt sitten kohta 2 vuotta on resurssipäällikön toimia tässä ollut, ja ihan puoli Suomea. Tällä hetkellä ihan Kokkolasta ja Etelä-Savon asti on alue. Se on aikamoinen muutos silti, että lähtee, niin kuin jos on konekuljettaja ja siitä niin. Metsäkoneyrittäjä tausta, niin lähtee sitten tavallaan tuonne niin osto- ja hankintaa tolle puolelle, niin se muuttuu ihan, kyllä se koko elämä siinä. Se muuttuu koko elämä siinä. Tavallaan aina sitä on miettinytkin, että millä tavalla se niin kuin metsäalaa, kun näkee tavallaan sieltä niin kuin metsäkoneen kuljettajan roolista ja yrittäjän roolista, niin sitä aina miettii, että mitä voisi tehdä niin kuin eri tavalla. Tavalla sitten taas nyt on ollut tosi hyvä, kun on ollut mahdollisuus vaikuttaa siihen, että pystyisi tekemään eri tavalla. Et kyllä mä siinä mielessä suosittelen sellaisia, joilla on niinku urahaaveita ihan niinku tältä puolelta pöytää, mutta myös niinku kuljettajapuolin, että ihan molemmin puolin, että varmasti toisi lisää siinä mielessä, niinku, miten sen sanoisi, näkyvyyttä tai niinku näkemystä eri asioihin, jos vähän niinku sekoittaisi rooleja. Että moni, jotka on ollut kauan tavallaan ihan toimihenkilöpuolellakin, niin niillä olisi varmaan annettavaa sitten myös niin kuin konepuolella ja sitten puolin ja toisinkin päin. On se, ja sitten niin kuin todettiin tuossa, että sit jos olet aina ajanut konetta, niin siinä näkee niin. Melkein vaan sen, tai se on tullut aina siellä toimihenkilönä, niin se tuntuu niin kaukaiselle, mutta se on varmaan tekee hyvää sitten, jos yrittäjänäkin siinä on haasteita tai sukupolvenvaihdoksia tai jotain sellaisia muutoksia siinä yrittämisessä, että sitten rupeaa tuntuu niin kuin itsestä, että ei enää oikein löydä suuntaa, niin siinä ehkä kannattaa miettiä, kyllä, lähteä jopa tälle puolelle ja sitten taas toisinpäin, että jos on kyllästynyt olemaan siellä niin sanotusti tiskin takana, vaikka te nyt kirjoituspöydän takana tuskin enää ollenkaan istutte, mutta niin. Lähteä sitten kuljettaaksi tai jopa hetken treenin jälkeen, niin yrittääkö taas korjuupuolella? Kyllä, just näin. Että se, eli pakkaa pitäisi sekoittaa. No se ja se tavallaan, että olisi mukana niin kuin sitä eri näkemystä joka porukassa, koska se jollain tavalla hioutuu sitten se porukkakin sen mukaan, että meilläkin on niin kuin laaja osaajakunta ylipäätään metsäalalla, niin sillä kun sitä vähän sekoittaa, niin varmasti tulee hyvä. Eli vähän niin kuin mausteeksi molemmin puolin. Niin, niin täällä rannalla kun ollaan vähän niin kuin lohisoppa, että kun niin. Vaikka kuinka hyvä soppa, että kun siihen pistää ihan sopivasti pippuriin, niin sitten tulee vielä parempi. No näin se on. Juu. Se on ihan just näin. Että onhan se ja tavallaan onhan sitä huolissaan niin kuin ihan siitä, että tällä hetkelläkin kuljettajamarkkinat on tosi haastavat monilla yrittäjillä, että onhan se niinku semmoinen huoli, mikä on ollut pitkään alalla, ja mun mielestä me pitäisi niinku jotenkin koittaa keksiä sitä, mitä saadaan lisää kuljettajia alalle. Että kyllä mekin tiedetään paljon sitä, että moni yrittäjä ei välttämättä halua ottaa harjoittelijaakaan. Se, että saa koulutettua hyvän harjoittelijan hyväksi kuskiksi, niin siinä vaiheessa sitten tuleekin mieleen, että mitäs jos olisi jotain muutakin. Että monihan joutuu niinku omaa rahaa siihen käyttää, siihen harjoittelijankin ammattitaidon niin kuin kartoittamiseen ja siihen niin kuin eteenpäin, ja onhan se aina omat riskinsä, että kyllä meidän pitäisi niin kuin yhdessä saada sitä, että saataisiin lisää työvoimaa. Ja kuskihommi, niin kai se Räikkösen Kimmikin oli joskus harjoittelija, niin. Ja aika hyväksi tuli. Tuli tosi hyväksi. Kuinka sitten Metkosen meidän tunnistaa sua, kun kävelit vastaan, niin naama oli niin kaventunut ja niin. Jätkä hoikistunut, niin onko ruvan urheille? Kyllä, urheilu on ollut ja katsonut, mitä syönyt. Nyt on tämän vuoden aikana melkein se 50 kiloa lähtenyt. Ihan oikeasti? Kyllä, on hirveä määrä, ihan se syöminen ja sitten myös se, että kävellyt tosi paljon, että joka päivä sinnikkäästi mennyt. Että aina ennen on ollut se, että silloin kun oli omia koneitakin, niin tuli vaan istuttua, eikä tullut niin kuin pidettyä huolta itsestään. Että nytkin aina totta kai niin kuin varmaan se ressitaso on semmoinen, mikä ohjaa myös siihen, että ei välttämättä niin kuin ymmärrä itsekään, että nyt tarvitsisi jotain tehdä. Nyt on aika hyvällä mallilla, että totta kai vieläkin on töitä, mutta saanut sen urheilun mukaan siihen, niin toimii hyvin ja ajatuskin juoksee huomattavasti paremmin. Että suosittelen kyllä jokaiselle. Sen voi tehdä tietenkin siinä ihan oma roolissa, mitä jatkaa, koska niin. Sitä omaa työtä pitää arvostaa, mutta sullakin varmaan toi, kun tuli toi lajinvaihto, niin siinä tuli vähän, rupesi miettimään maailmaa sitten eri kulmasta. Niin se on jo, ja se on avannut aika hyvin silmät niin kuin ylipäätään koko alalta. Että onhan tässä niin kuin monta asiaa, mitkä on saatu eteenpäin niin kuin ihan näin lyhyessä ajassa noin kuin siinä mielessä, että meilläkin on laanian niin kuin pystykorjuumääri, ollaan vahvistettu viimeisen vuoden aikana, meillä on 20% noussut pystykorjuumäärit. Ja ihan silleen, niin kuin, että ollaan panostettu siihen, tiedetään, että siinä meillä on niin kuin oma ammattitaito on parhaimmillaan ja enemmän harvennushakkuissa ja
ihan nuoren metsän hoidossa liikutaan. Ja teillä tosiaan toiminta on Laanialla, on sitten työnantajalla kasvanut, eikö se rupea olemaan koko valtakunnan? Kyllä. Meillä ei ole montaa maatiedettä enää ole, missä ei olla aktiivisia. Siinä mielessä meillä on kalustokin on niin kuin suhteellisen järeetä, että monihan mieli, että pelkästään niin kuin ollaan ihan niin kuin nuorissa metsissä. Tosiaan ollaan niissäkin, mutta on sitten ihan niin kuin normaali hakkuukalustoa ja tehdään ainespuuta kanssa jonkun verran. Ja sitten energiapuu tietenkin näinä markkinatilanteina, niin varmasti on se kumminkin edelleen ykkösjuttu. Kyllä se on jo. Ja sitä tällä hetkelläkin tavallaan, että mekin ollaan nyt lähdetty syyskuun alusta lähdettiin jo miettimään niin kuin seuraavaa lämmityskautta. Et meillä on tämä tuleva lämmityskausi, tuleva talvi, niin on silleen hanskassa ja nyt se puu, mitä nyt korjataan, niin on sitten taas tulevaa lämmityskautta varten. Siinä mielessä ihan hyvä tilanne, että se, niin kuin sanoin, sitä järjetä kalustoakin meillä on aika hyvin hanskassa, että jos johonkin maantieteeseen voisi ottaa jonkun koneen vielä. Ja just Pohjois-Suomeakin on niin kuin toinen oma kollega, Kervolan Marko, aloittanut ihan tässä nyt viimeisen kuukauden sisällä, että hän on sitten taas niin kuin siirtynyt, asuu itse Kuopion suunnalla ja toimii sitten niin kuin pohjoispuolella niin kuin Laanian resurssipäällikkönä. Meillä on aika pieni porukka, millä touhutaan näitä resurssihommia. Ei ole sen suuremmin. Mutta hyvä tiimi ja hyvä henki. Hyvä tiimi, hyvä henki ja tavallaan se, että aina ollaan, niin kuin kaikki tehdään yhdessä ja aika paljon niin kuin yrittäjien kanssa suunnitellaan kautta viedään tätä asiaa eteenpäin. Että tiedän, miten tärkeää se tavallaan on, että jokainen pääsee vaikuttaa siihen omaan hommaansa ja sitä kautta niin kuin saa sen tuottavuudenkin sitten kuntoon. Tämä oli oikeasti kiva nähdä täällä, oli mukava keskustella. Pitää muistaa, että on inhimillistä tekemistä, että pitää itsestä huoli ja niin päästä kuin sitten kropasta ja löytää sieltä se oma rooli. Ja toki tekeminen on aina kovaa, että se ei helpotu missään, mutta mieli virkeänä. Just näin, se on just näin. Että se on, kun lähdetään johonkin, niin tehdään se 100-prosenttisesti. Että se on totta. Mitäs tänä iltana, niin täällä on helle vielä, mutta ehtiikö urheilla? Kyllä, tänä iltana pitäisi vielä lähteä tuonne ihan kuntopolulle, siinä kun pyörii sen vähän reilu tunti, puolitoista tuntia, niin sitten taas on saanut kaloriat. Nukkuu hyvin. Nukkuu hyvin, juu. Ja ylipäätään niin kuin ajatus juoksee paljon paremmin, kun hiukan on niin kuin ulkona ja liikkuu. Kyllä iso peukku sille olisi pitänyt tajuttaa aikaisemmin jo, että aina sitä jälkiviisaana sitten. Että. Mutta parempi myöhään kuin milloin. No sepä se. Sä lähdet lenkille ja tuon, niin me Tomas nähdään sinua ja Laania ja muuta porukkaa, niin syksyn varmaan tapahtumissa muualla, niin pidetään Joo. yhteyttä. Kyllä, kiitoksia. Kiitos. Nostivuokraus on järkevä vaihtoehto myös teollisuuden puolella. Ja kun tarjolla on vähäpäästöisiä sekä täysin sähkökäyttöisiä nostimia, saadaan työstä myös ympäristöystävällistä. Me saavuttiin Ouluun Stora Enson tehtaalle ja täällä on N-Rentin Zoom Lionia ja muutakin tavaraa töissä. Morjes Pertti. Morjes. Mitä kaikkea teillä on täällä? No joo, parhaimmillaan meillä on joku semmoinen 50-60 konetta laitetta vuokralla ja suurin osa niistä on tietysti tämmöisiä kuukulkijoita ja mitä tässä ollaan niin kuin esitellään, niin ihan uusinta uutta. Me nähtiin tuolla Oulun pohjoisessa teollisuudessa nämä ensimmäisen kerran meidän osalta nämä Zoom-lajonit ja nyt ne on täällä työmaalla, niin joo. Minkälainen palaute on koneista tullut? Kyllä, uudet koneet on aina uusia koneita ja niitä on aina helppo ja täsmällinen käyttää ja tuossa keskusteltiinkin justiinsa siitä, että näissä on aina enemmän sitä anturitekniikkaa, joka sitten antaa taas muuta niin kuin esimerkiksi turvallisuutta ja liikkeiden tasaisuutta ja täsmällisyyttä ja nopeuttaa työtehtäviä ja sitten myöskin antaa lisää turvallisuutta ja sitä turvallisuuden tunnetta, että voi tehdä omat työt hyvin. Mikäs malli tämä Zoom-Lion, mikä meillä tässä on? No tässä meillä on nyt toistaiseksi vielä 42-metrinen Zoom-Lion ZT42 ja suoralla puomilla. Ja odotellaan kovasti, että tästä ilmestyy myöskin niin kuin lithium-käyttöinen versio. Että toistaiseksi mennään vielä Tier 5 mukaisella pienipäästöisellä dieselkoneella. Ja sinne tankkiinhan laitetaan nestemaita. Nestemaita nimenomaan. Ja loput päästöt, mitä niin kuin näistä syntyy, niin meidän toiminnassa niin kompensoidaan sitten. Eli ne menee sitten metsänieluihin. N-Rent on vastuullinen toimija ensimmäinen tässä nostin alalla, joka on lähtenyt tähän ihan niin kuin sanotaan täysillä mukaan. Joo, kyllä. Me ollaan aika lailla ylpeitä myöskin siitä, että ollaan saatu semmoinen homma tehtyä. Ja yleensä sanotaan näin, että mitä isot edellä, sitä pienet perässä, mutta nyt on menty toisinpäin. Eli aktiiviset edellä ja isot tulee sitten joskus perässä.
ja vihreitä arvoja ja vihreitä koneita. Ja täällä työmaalla on myös se täyssähköinen kuukulkija, niin käydään katsomassa sitä. Meillä on 26-metrinen, mikä löytyy vielä, niin niitä on täällä nyt pari kappaletta käytössä sitten näitä litiumkoneita. Mehän lähdetään katsomaan sellaista seuraavaksi. Loistavaa. No niin, nyt hypättiin sujuvasti tänne tehtaan toiselle puolelle ja täällä on töissä tämä teidän sähköinen Zoom-lajon. Kerropa lisää vähän koneesta. Joo, tässä on nyt tämä litiumkäyttöinen meillä taittuvalla puomilla oleva Zoom-lajon ZT26JE, niin kuin electronic, eli sähkökäyttöinen vehe. Ja tuota, niin kuin nähdään, niin siinä on maalit pyörät, sillä pääsee sisälle ja sisäkäytössä varsinkin niin tuota, täysin päästötön. Keskusteltiin täällä niin kuin esimerkiksi niin jossain halleissa sisällä elintarvikemääräykset määrää, että päästöjä ei saa tulla. Tällä kertaa me ollaan ulkopuolella tekemässä nyt muita hommia. Aika näppärästi se liikkuu tuossa ja aika lailla äänettömästi, että piippaus vaan kuuluu. Joo, piippaus kertoo siitä, että tuota anturit pelaa siellä ja aina pyrkii tuota niin huomioimaan tai herättämään ainakin kuljettajia huomiot siitä, että jotain on lähellä ja kenties täytyy ottaa huomioon käytössä. Vastuullisuus on iso asia myös teidän tilaajien puolella, niin onko se näkynyt, niin kuin, onko teidän niin kuin sana kiirinyt, että teillä on vastuullisuus iso osa teidän toimintaa? Joo, totta kai siitä on vähän vaikea tässä vaiheessa sillä lailla niin kuin sanoa, että onko se huomioitu tai ei, mutta se kahden kesken keskusteluissa niin se on tullut esille, eikä missään kyllä niin kuin vastusteta sitä, enemmänkin sitä niin kuin halutaan tietää, se on hyvä asia ja se on tulevaisuutta, kyllä kaikki sen myöntää. Ja sähkökoneella on mukavampi tehdä töitäkin. Joo, se on miellyttävämpi siinä mielessä, että ei ole meteliä, ei ole päästöjä. Ihan samalla tavalla yhtä voimakkaasti se kulkee ja liikkuu ja operaatio toimii. Ja äsken kun puhuttiin vähän käyttäjienkin kanssa tossa ja huhut kertoo, että kehuja on tullut. Joo, kyllä näistä on tykätty, että ei ainakaan sanota, että ei ole ainakaan yksikään kone ei ole näistä uusista, niin ei ole jäänyt käyttämättä sen takia, että olisi ollut joku epämieluisa. Ja sitten tietysti suomalaiseen tyypilliseen tapaan, niin eihän niitä kehuja saa. Mutta sitten kun vähän kyselee ja juttelee niiden kanssa, niin kyllä asiantuntijat sanoo kyllä, mitä mieltä ne on ja positiivista ollaan oltu mieltä. Eli jos vedetään yhteen asiaan, niin kun on tarvetta nostolaitteille, niin nehän löytyy N-Rentiltä, ne löytyy vastuullisesti. Eli te olette hyvä kumppani kaikille asiakkaille. Kyllä. Me kyllä vastataan joka huutoon sekä ympäristöasioissa että sitten varsinaisissa työasioissa. Ja halutaan olla niin kuin se oikea käsi auttaa näitä ammattilaisia, jotka rakentaa meille teollisuutta ja tulevaisuutta. Ja totta kai sloganin mukaan mennään. Näin se on, puhtaasti korkeammalle. Metsäalalla on hyvä veto päällä, mikä näkyi viime viikon Finmetko-näyttelyssä kaupan teossa ja positiivisessa fiiliksessä. Ammattilehti tuotti metkoista laajan uutislähetyksen jokaiselta näyttelypäivältä ja ne ovat katsottavissa Ammattilehden YouTube-kanavalta. Tarjolla on yhteensä lähes 9 tuntia mielenkiintoista asiaa näyttelyssä esillä olleista uutuuksista. Nämä kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja tervetuloa takaisin uutislähetyksen pariin. Jatketaan seuraavaksi kuljetusalan uutisilla. Kuljetusalan vuoden päätapahtuma IAA 2024 -näyttely järjestetään Hannoverissa parin viikon päästä. Luvassa on paljon todella mielenkiintoisia uutuuksia, kuten 12-tonninen sähkökäyttöinen MAN ETGL-kuorma-auto kevyen jakelukuljetukseen. Samaan konserniin kuuluva Volkswagen julkistaa IAA:ssa uuden 7. sukupolven transporterin. On mielenkiintoista nähdä, millaisen vastaanoton yhdessä Fordin kanssa kehitetty pakettiauto saa markkinoilla. Nyt on se hetki, kun kannattaa ottaa pankkitunnukset esille ja vetää ostosortsit jalkaan. Vuorossa on nimittäin viikon tähtivaihdokki, mikä löytyi tällä kertaa Vantaalta Kehä Kolmosen varrelta. Vaikka mennään syyskuuta, niin helteet jatkuu ja aurinko paistaa. Ja täällä Vantaan Veholas, niin täällä Valtteri tuntuu, että täällä on aina hyvä keli. Täällä on aina hyvä keli.
aina paistaa. Ja hyvä päivä tulla kaupoille. Joo, ja kaupan teoskin on aina niin valosa tunnelma, iloinen mieli. Tottahan toki. Ja nyt tosiaan täällä niin auringonpaisteessa niin kimaltelee punainen Aroksi sorakasetti putki, niin sä oot ottanut koko pötkön tohon, niin tää on ilmeisesti myytävänä. Joo, kyllä. Meille tuli tämmösiä 20-vuosimallia, eli kärry on myös 20 ja auto on 20. Rapian alle 300 000 ajettu, eli ei ole pahat kilometritkään, ja meidän huoltosopimuksella on ollut ja yksi omistaja. Eli tosiaan niin tästä löytyy maansiirtoajoon nyt ihan sitten viimeisen päälle paketti, että neliakselinen Aroksi ja viisakselinen kärry perässä. Niin tämä on leimattu ja suoraan töihin, eikö? Juu, ilman muuta. Että tuolla just tarkistetaan ja huolletaan, kato pelit sitten valmiiksi uudelle onnekkaalle omistajalle. Että näitähän ei ole yksi, vaan näitä on kaksi. Okei, niin että kun ensimmäinen lähtee nyt saman tien, niin siinä on vielä se toisellekin asiakkaalle mahdollisuus ostaa tämä. Niin. Ja tässä kausi jatkuu maana joskin, niin tietenkin jossain muotoa koko talvenkyyli, mutta tätä tahtia kun kelit jatkuu, niin jouluna on vielä, niin shortsit jalas ja kivi siirtyy. Juuri näin. Eli tosiaan sisarukset löytyy sitten ihan pihasta suoraan. Että. Ja näin kun ulkoa päin katsoo, niin jo pelkästään toi kamerapeili tuolla ylhäällä paljastaa naapureille ja kollegoille, että aika tuoreen vaihdokin on tullut hankittua. Kyllä. Että kyllähän täällä on pitkät vielä työvuodet edessä. Mitäs tällä Aroksi, niin se on 630 heppainen ja tosiaan 4 akselia, niin mitä tässä on maanajo on sellaista, niin oikein mahtavaa? Oikein mahtavaa, täysrauta. Niin se on Airon. Se on niin kuin ihan täyttä rautaa, että siitä kuulee ihan pääsee niin hyvin hyvää maanajoa, että ei ainakaan ilma tule estämään meno. Ja sitten ohjaamos on varmaan varusteita niin vähintään riittävästi, niin sorahommia. Kyllä, ja lämpölavat löytyy. Sitten lavoista sen verran, että eli siellä on 8 pohja ja 5 laidat molemmissa, että ei ole ihan ohuinta ohutta, että ihan kuule sorapötkön hyvää ajoa. Ja Jykin kärry peräs, niin mikäs sen paremmin? Luotettua laatua ja kasetoiva paketti. Niin. Yes, kyllä. Kuinka nyt kesän aikana, niin onko teillä maanrakennukseen liittyvä kalusto, niin onko siellä ollut liikettä, kun Hesaria lukee tai muuta lehtiä, niin alalla on täys lama, mutta tuntuu, että kalusto on ollut tosi hyvin töissä silti keskimäärin. On ollut joo, meillä on lähtenyt uutta sekä käytettyä tuosta pihasta ihan hyvää tahtia, että ei ole ollut sen puolesta mitään ongelmaa. Eli siellä on investointia tehty? Kyllä. Ja töitä toivottavasti riittänee ja tulee jatkossa olemaankin hyvä meininki. Kuinka nyt, kun on kesälomat taiteltu seuraavan vuoden odotuslistalle, mutta kesä jatkuu, niin kuin todettiin, niin vaihtoautomyyjän arki, niin saako tulla iloisin mielin töihin, käykö kauppa? Iloisin mielin voi tulla tietenkin töihin aina, kun tänne veholle tulee, niin on hyvä ja positiivinen. Niin, että se sisältyy hintaan, niin sanotusti. Juuri näin. Sisältyy hintaa ja hyvä meininki ja tavaraa on pihassa, että tervetuloa. Just, kiitos. Ja mä katsoin tuossa valkoinen, niin Mercedes liikku pihalla ja joku heilutteli sieltä, niin katsotaan, kuka sieltä tulee. Eihän ole, ei se joulupukkikaan vielä voi olla, kun niin. Vai voiko? Ei koskaan tiedä. Katsotaan. Morjes. No melkein oli joulupukki, että oli, niin ruotsalaisen Jari, morjes. Morjesta. No, nyt on komea keli kruisalla valkoisella Mercedeksellä. Kyllä. Syksyisessä lämpöisessä aurinkokelissä. Kyllä. Onko parempaa homma? Ihan viimitten päälle on taas työkeli ja tämmöistä. Tässä herätteli, herra on tulossa katsomaan. Yksi asiakas saatiin 2 tämmöistä. Tämän vuotista itse asiassa 35 000 pauttiaralla on molemmat ajettu ja luokka-auto. Justi, eli tosiaan niin tämä lähtee sitten vaikka. Kulkeeko vihannekset? Mitä tällä voi ajaa? Vihanneksethan on tässä just nimenomaan pääpaino ja noin päivittäistavara, mikä nyt sitten viileä luokalla ajetaan. Ja itse asiassa tässä autossa on vielä valmius tehdä 2 lämpöinenkin, mutta tämä on 1 lämmölle nyt tällä hetkellä rakennettu. Ja nyt kun sä näet tuossa asiakkaan, niin jos tämä lähtee, niin mainittit, että näitä on sitten vielä. Kyllä, sisar löytyy ihan vastaavanlainen auto, ihan lähes identtisillä kilometreillä, niin on nyt sitten mahdollista. Ja kun Valtteri esitteli tuosta täyden sorapötköön ja sä ajelet vihannesautolla, niin tässä mennään niin kuin äärilaidassa toiseen, niin löytyykö näiden 2 tyypin välimaastosta vaihdokkeja? Niin kyllä. Onko rekkavetureita? Kyllä, löytyy rekkaveturia, monellakin akseli
vaihtoehdolla ja sitten löytyy tietysti rahtiautoa. Autoa löytyy ja ihan kaikkea oikeastaan mukavastikin. Luokkaa 70 yksikköä mä veikkaan, että meillä on pihassa tällä hetkellä. Ja sitten niin Metko oli viime viikolla, niin siellä oli Mercedes ja viimeisen päälle hienoa puuautojakin tietenkin. Niin tiedäks, onko teidän vaihtoautofliitissa koko maan, niin löytyykö yhtään tukkiautoa? Kyllä mä veikkaan, että tällä hetkelläkin sieltä se äkkiä 2-3 yksikköä löytyy. Nyt en ole siitä puutavaraa. Se on tässä taikka meillä tässä etelässä, niin ajetaan aika vähän puuta, niin ei ole meillä niin tota. Mutta varmaan sieltä löytyy, koska metsäteollisuudet nyt investoidaan. Siellä kannattaa Vehon sivulta käydä katsoa, jos tarvitsee hyvän vaihtoauton lennosta ajoon. Niin. Kyllä, ja meillähän on nyt ihan uudet nettisivut, eli www.vehotrucks, sieltä löytyy. Ja tosiaan niin sieltä on hyvinkin monipuolisesti nyt löytyy ihan kaikkea, mitä Mercedes-maailma tuottaa. Mutta ei mitään, sä jatkat ailua, viet täältä niin tomaatit maaliin ja myyt auton pois. Juuri näin. Ei muuta kuin hyvää syksyä. Kiitos Jari. Kiitos, moro. Ammattilehden koeajot jatkuvat ja tällä viikolla testissä oli yksi liki 60 vuoden auto Suomessa 2025 kandinaatista, eli uusi Skoda Kodiaq. Automaailmassahan aina haasteena leipua hyvästä vielä parempi, mutta tällä kertaa se on varmasti aika lähelle onnistunut, koska meillä on tuossa taustalla tuommoinen Skodan Kodiaqin toinen mallisukupolvi ja tämähän se on edistyksellinen peli. Pituutta se on saanut sellaisen 6 senttiä lisää, eli se alkaa lähennelle 4,8 metrin rajapyykkiä ja sehän on otettu tuonne sisätiloihin kaikki lisäsentit ja siellä on nyt hyvin päätilaa, jalkatilaa ja kaikkea muutakin tilaa. Viihtyvyys on myös huipussa, ainakin tässä meidän koeettavassa yksilössä, mikä on tämä style-varustetaso, niin penkit on hierovat ja muutakin mukavaa on laitettu tuonne. Sisusta uutuuksia on tuo 13-tuumainen näyttö tuossa ja vaihdevipu on sitten uutena juttuna nostettu tuohon ohjauspyörän viereen. Digitaalimittaristo on 10-tuumainen ja sitten tähän nyt saa ensimmäistä kertaa tuon HUD-näytönkin tähän Kodiaqiin. Voimalinjan puolella on tarjolla 1,5-litrasta bensiinimoottoria, kevyt hybridejä ja nyt ensimmäistä kertaa myös sitten lataushybridin, millä pääsee sitten sen 100 kilometriä hiukan päältä valmistajan mukaan. Lataushybridis vie sen verran, että siinä on voima 204 heppaa yhteensä ilmoitettu. Ja sitten meillä on nyt tässä koeettava auto sieltä hinnasta huipulta, eli tämä on neliveto dieselimalli ja tässä on niin ikään 204 hevosvoimaa teho. Siihen väliin mahtuu vielä etuvetoinen diiseli 150 hevosvoiman teholla. Näitä jos lähdetään sitten katsomaan tuota vaihtoehtoista valikoimaa, niin siellähän on vasta enää DSG-kaksoiskytkin automaatti tarjolla. Tavaratila on myös kasvanut tuossa jonkin 10 litraa, puhutaan jo aika isoista luvuista, nimittäin tuossa viisipaikkaisena, niin tavaratilavetoisuus on jo yli 900 litraa ja seitsemänpaikkaisenakin 3,5 litraa. Sitten kun tuosta kääntää nuo jakkarat näppärästi selkänojat eteen, niin sitten siihen saadaan jollekin 2 kuutioa kuormatilaa. Tässä on myös kiskoilla nuo takapenkit, niin saadaan sitten säädettyä etäisyyttä. Tilaa on ja mukavuutta riittää ja tämähän on ajossakin ollut ihan kiva. Ne lupaa tuollaiselle kiihtyvyyttä 0-108 sekkaa ja polttoainekulutuksen siellä 5,3 ja 8,4 litran välissä riippuen vähän mittaustavasta tai ajotyylistähän se on kiinni. Ja keskikulutukseksi ilmoitetaan yhdistetyt ajotavalla 6,3 litraa. No me on ajettu nyt tässä pitkiä poiki muutamasta kilometriä tässä kaupunkia ja maantieajoja. Polttoainetta näytti 200-300 kilometrin viemään tason 20 litraa. Eli sehän on sillä päästään vähän alle 7 keskikulutukseen, joka on varsin hyvä lukema. Koettu tuolla normaaliasennolla. Toki sieltä tuosta uusista monivalikkokytkimistä, mitkä on Skodalle tullut muihinkin malleihin, niin saadaan valita sitten erilaisia ajotapoja. Ja näiden hinnat muuten lähtee sieltä kevythybridin noin 45 000 päättyen tänne dieselin huippumallin 63 000. Tämä YKE on yksi syntö pakattu kaikilla varusteilla, tämä taisi olla 70 päältä. Mielenkiintoisen noston hinnastosta etuvetone dieselimalli. Se onkin hiukalta 48 tonni, eli se on siellä mallistossa taisi olla toiseksi halvi auto. Ja se on kyllä varmaan yrityskäyttöön aika sopiva peli. Jos ei muuta, niin on tämä nelivetokin. Tämmöinen on tämän viikon auto ja tässä on nyt kuulkaas aika hyvä vaihtoehto tuonne vuoden auto Suomessa äänestykseen, mikä nyt sitten ratkee tuossa joulukuun puolivälin tienoilla. Ja siitä sitten lähdetäänkin katsomaan, että mitä meillä on ensi viikolla tarjolla. Katsotaan, jos siihen saataisiin joku uusi ehdokas tähän vuoden auto Suomessa osaan. Mutta tämä on ainakin hyvä yksilö. Ja jatketaan ensi viikolla seuraavalla autolla. Moi!
Sähköautojen latauspiste tulee vuoden vaihteessa pakolliseksi myös ei-asuinkäytössä oleviin rakennuksiin, joiden yhteydessä on yli 20 pysäköintipaikkaa rakennuksen sisällä tai samalla kiinteistöllä. Lain vaatiman latauspisteen on oltava yli 3,7 kilowattitunnin tehoinen ja tarkoitettu sähköautojen latausta varten, ja sen tulee olla varusteltu joko Type 2 tai CCS-tyypin liittimellä. Liikenne- ja viestintävirasto Traficom ilmoittaa aloittavansa uuden lain noudattamisen valvonnan vuoden vaihteen jälkeen. Lisätietoja asentamisvelvoitteesta ja latauspisteen vaatimuksista löytyy Traficomin verkkosivuilta. Sivuilta löytyy myös työkalu, jonka avulla voi tehdä alustavan arvion sähköauton latauspisteen asennusvelvoitteesta. Elokuun lopussa oli jälleen aika pohjaiset golfille. Ammattilehden toimittaja Taneli edusti kisassa hyviä uutisia ja seuraavaksi saadaan hyviä uutisia suoraan paikan päältä. Hyviä uutisia on Torniossa ja Tornio Golfissa. Vuoden kovin golf-tapahtuma pelattiin täällä Tornion golf-kentällä erittäin hyvissä olosuhteissa. Ja pohjaiset golfiin oli osallistujia tällä kertaa ennätysmäärä. 3 hengen scramblella mentiin ja tulostaso oli erittäin kova. Ja mikä parasta, aivan huippuseuraa, huippupelaajia ja kaikki viihtyy. Otetaan vähän haastatteluun tuossa järjestäjiä ja katsotaan minkälaisia fiiliksiä herrat on matkassa. Täällähän on tuttuja. Pohjaisen Janne, morjes Janne. Moro, moro. Kiitoksia kunniasta päästä taas mukaan teidän golfiin. Oli mahtava päivä. Minkälaiset fiilikset on järjestäjillä? Huippu fiiliks, että kisa on takana ja keli aivan taas, että tiistaina vähän jännitti ekaa kertaa. Että silloin ensimmäisen kerran, kun tämä järjestettiin, niin meillä oli semmoinen puolipilvinen keli ja Raimo meni kehumaan, että hyvä keli tullut ja päästiin avaukset lyömään, niin tuli 2 tuntia kaatamalla vettä ja nyt näytti, että niinköhän tuo luoja vähän kohtelee, mutta ollut koko päivän mahtava ilma, hurja määrä porukkaa, sitten saatiin vielä hyvää, että saatiin niin meidän järjestävää staffiinkin niin väkeä, että meillä kyllä tosi hienosti pelasi kyllä tämä staffiporukka hoiti kyllä homman. Onko tämä ennätysmäärä pelaajia, mitä teillä on ollut? Taisi olla, että se on ollut 52 vai 53 ja nyt taisi olla oliko 57 vai mitä hän oli niin sitten kisassa. Erinomainen paikka verkostoitua ja nähdä vähän niin muita yrittäjiä ja muitakin. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten tuo on minusta tosi kiva tuo, että me arvotaan ja se on niin liveenä tapahtuu se. En tiedä, kuvasitko se siitä aamulla silloin, mutta se on tosi mahtava juttu se, että siinä niin väkisinkin saat ne kaverit. Ja sitten nyt tässä vielä, kun mentiin tällä, että oli 3 lähtö, mikä oli se joukkue, niin taas tuli itsellekin tuossa uutta tuttavuutta. Ja kyllä siinä ihmisen vähän enemmän tuntee, kun nyt meni kylläkin ennätys tämä kierros. Että tämäkin oli oikeastaan pelkkää positiivista. Ja yhteistyössä on voimaa, niin meillähän tämä ilta pääosin vielä jatkuukin, että täällä on teidän yksi yhteistyökumppani tai missä te olette mukana, Oulun Kärpät, niin pelaa pelin tänään täällä Torniossa. Kyllä, joo, ja sekin oli hienoa, että aamulla kun saatiin sinne, että urheilu on niinku sillä tavalla meillä niinku iso semmoinen tietynlaisen kulttuurin luoja tässä meidän liiketoiminnoissa ja nyt sitten vielä saatiin tuommoinen 8-kertainen Suomen mestari Ilkka Mikkola, joka on Kärppien nykyinen myyntijohtaja siellä, niin Ilulle kun sanoin, että kyllä sekin voisi tulla meidän mukaan, niin sitten on ilman muuta, että olette niin tärkeä kumppani. Ja en muista ketään pääsi sen kanssa pelaamaan, mutta veikkaan, että on ollut hieno kierros. Että jossakin vaiheessa nimittäin kateltiin, että taisi aika lailla kärkipaikoilla painaa. Joo, niin katsottiin, että 3 on suljettu, ei tiedetä, mutta olisi hyvä, että Mikkolakin jotain voittaa. Niin, kyllä. En tiedä, kyllä me katsottiin, mekin otettiin tuossa loppukiriin sitten, tuossa oltiin tuossa Sture Enson. Tuo Salmen velimati ja sitten KPMG:ltä tilintarkastajakaveri tuon väärällä Juhan kanssa, niin kyllä me katsottiin, että kyllä mekin varmaan siellä ollaan, että ne pojat kysyikin, että jos me voitetaan, niin miten Janne, että kun meillä on vähän sellainen sääntö, että oma väki ei voi oikeasti voittaa, niin mistä arpaa menneen sitten minun palkinnot, että ei mitään. Mutta kiitoksia teille ja me ollaan ensi vuonna varmaan samoihin aikoihin, eiköhän tämä perinne jatkuu. Joo, mutta sinua ei vielä Taneli kiitellä, meillä tosiaan se ilta jatkuu. Meillä jatkuu ilta. Kärvät luuleopeli ja varmasti tulee hieno päivä kaiken kaikkiaan. On ollut tähänkin asti ja terveiset kaikille Ammattilehden uutisia katsojille, että hienoa työtä tekee tämäkin taho ja mahtavaa on aina tämän kanssa tehdä yhdessä hommaa. Kiitoksia. Kiitos. Täällä on jälkipeli käynnissä, täällä on kuljetuspuolen porukkaa ja tuttuja miehiä, niin mitenkä pelit meni? Mitäs Sakari, minkälainen päivä? Aurinkoinen päivä ja ei ole omalta kohdalta semmoinen, että
62 lyöntiä, kun olisi mennyt paremmin, olisi pärjätty paremmin, mutta sen verran meni huono. No se ei ole paljon. Ei, mulle ei ole paljon se. Mutta ainoa lohtu, että jotkut jäi vielä taakse meistä. Mä en muista, minkä niminen tiimi se oli, mutta se oli joku hakemiehiä se oli. Nyt täällä on Topikin paikalla. Mitäs Kokkola? Hyvä kuuluu. Ja peli kuuluukin ihan priimasti tänään. Niin mä katson, että sä oot parhaiten puketut golfarikin tuolla kentällä. Kyllä. Aina. Tyylistä pitää kiinni. Loppuasento on tärkein. On. Just se. Joo, näin on. Mut mahtava päivä tänään. Erittäin hieno päivä. Aurinko paistuu ja keli on aina kohdallaan, kun pohjoisen pojat järjestää kisoja, niin aivan loistavat puitteet ollut tälle päivälle. Kiitoksia. No niin, voittajan puhe pitää olla kyllä ylpeä meidän joukkueesta ja tietysti ensinnäkin kiitos kutsusta, että saatiin pelata tänään hyvissä olosuhteissa. Ja meidän joukkueessa Hannu ja Pertti niin ja tietysti minä itse, niin me loistettiin jokainen vuorolla. Ja ehkä siinä oli se juttu, että jokainen vuorolla ja pelattiin tasasta ryhmiä. Onnistuttiin silloin, kun oli tarve. Yhdet rankut saatiin, lyötiin kaikki pallot jorpakkoon, mutta että henkisesti vahvoja, niin noustiin siitä ja juna kulki, puskuttiin eteenpäin. Kyllä, hyvällä henkellä oli. Mikäs tuossa tällä kentällä ja kelillä, niin ennen kaikkea huolto pelastui hyvin. Vähän harmille, että niin edessä vaiheessa ei muistuttu ottaa pohjasti olutta. Ylimääräisesti olisi varmaan pari lyöntiä ainakin ollut parempi. Kyllä näin, tai sitten ei olisi kääntynyt ehkä toisinkin päin. Sen jälkeen spekuloitavaksi sitten seuraavaan kertaan. Ja todella kenttähän kulki hienosti, niin voi sanoa, että edessä ja takana meillä oli koko ajan tyhjä päivä, että niin saatiin mennä ihan omaan tahtiin, niin sekin paljon auttoi sitten pelaamista, koska ei tarvinnut ollenkaan miettiä, että mitä ees on tapahtunut. Saatiin pelata ihan omaa peliä. Kiitokset vielä kerrotulta kaikille järjestäjille ja pelikavereille. Nyt saatiin haastattelun kierroksen ja kisan tärkeimmät kaverit, eli meidän juoma- ja syömishuollosta vastaavat Pete ja Jani, morjens. Moro. Mitenkä teidän näkökulmasta päivä meni? Petellä oli ainakin grillillä vähän kiirettäkin tänään. On siinä ja kyllä se on mukava, kun näkee sitten paljon yhteistyökumppaneita ja saa tosi mukava tapahtuma sen puolesta. Mutta pohjoisella pelaa logistiikka myös täällä golfkentällä, että ei siellä ainakaan jano tullut eikä nälkä, että se toimi viimeisen päälle. Kyllä, joo, näin oli ja sää oli kans omään puolella, että eilen illalla kyllä näyttää aika pahalta, mutta aamulla oli kyllä tosi hyvä ilma oli. Joo, ja kyllä se alkuviikon, kun katsoi sääennustuksia, niin kyllä te hyvin se järkkäsit, että se muuttui niin kuin päiväksi, ilmeisesti huomenna taas vedetään vähän eri kaavalla. Kyllä, näin. Mitenkä te näette niin kuin tällainen pohjoisen golfin, niin minkälainen hyöty siitä on teidän näkökulmasta? No, kyllähän se on niin kuin kyllä ainahan sitä, kun verkosto juttaa ja ollaan paljon yhdessä ja näkee asiakkaita, kumppaneita. Kyllä se on aina niin semmoinen yhteen hitsaava, että mennään niin verkostoitumistapahtumaan. Joo, ja sitten paljon tietenkin uusia kasvoja. Meilläkin on eri aloilla pyörittää, niin on niin uusiakin kasvoja. Aina piti kysyä sitten, kun siellä porukka osaa lähti, että kukahan tämä oli. Ja sitä aina, että ai niin just joo. Ja tämä on pirun hyvä niin kuin toisestakin suunnasta, kun katsoo, niin kuitenkin pohjassa on iso yritys. Ja aika paljon on niin tullut tässä julkisuudeksi tutuksi tullut niin kuin Raimo, Risto ja Janne, mutta nyt niin kuin saadaan myös teidän niin kuin koko niin kuin settiä paremmin esille. Kyllä. Juuri näin, joo. Mutta kiitoksia teille ja toivottavasti nähdään vuoden päästä tässä. Kiitoksia. Kiitos. Ja kyllä me nähdään vuoden päästä. Nyt me tultiin iltatilaisuuteen ja ollaan täällä Tornion jäähallissa Kärpät luulajaottelussa. Meillä on haastattelussa Kärppien toimitusjohtaja Tommi Virkkunen. Morjes Tommi. Morjes. Me ollaan täällä Pohjasten kanssa ja me oltiin golfaamassa tänään ja siellä teidän mies otti itse asiassa voiton omalla joukkueella. No niin, mä kuulin jo. Yllättäen se ilu sai. Saiko se ensimmäisen jonkun voiton, en tiedä. Tämä ei ole kuulemma vissiin mitään ennen voittanut. Ei niin. No ainakin mulla on semmoinen fiilis. Hei, nyt ollaan täällä Torniossa pelaamassa. Kärpät kiertää tässä usein maakunnissa pelaamassa, niin kuin iso juttu tämä on teille? No joo, kyllä me niinku halutaan vähän niinku sanoa sitä tekoihin, että ollaan käyty kiertää, ollaan pelattu Nivalassa ja Raahessa ja Rovaniemellä ollaan oltu ja nyt ollaan sitten Torniossa. Mun mielestä se on niinku sitä asiaa, mitä me tehdään, että jos me halutaan olla pohjoisen joukkue, niin kyllä meidän pitää käydä täällä näyttäytyä. Ja mun mielestä se on niinku hieno tapa ja toivottavasti sitten Tornio saa tästä myös semmoista boostia ja vähän tietenkin taloudellistakin hyötyä niinku seuralle. No tupa tuntuu olevan täynnä. No niin on kyllä, että näyttää hienolta kattua, kun on näin paljon porukkaakin. Me ollaan täällä tosiaan Pohjasta kanssa, niin täällä on paljon yrittäjiä paikalla alueelta, niin kuinka tärkeää tämä yrittäjäyhteistyö on teille?
No on, siis meillä oli tänään kumppanitilaisuus itselläkin täällä samaa haluttiin tuoda tänne ja yli 80 henkeä tuli ja osa osallistui sitten Pohjasetin niin golf-kilpailu niin kuin ollut, mutta kyllä se on niin kuin meille aivan tärkeää. Tässäkin korostan sitä, että meillä on niin kuin alueellisesti täälläkin paljon, että ihan rajan toiseltakin puoltakin löytyy kumppaneita tuosta vierestä. Me kiitetään haastattelussa ja me nähdään Vaasassa sitten kauden avajaisissa. Niin, näin on joo. Tsemppiä sinne niin vaasalaisillekin, niin valitettavasti meiltä, että saa pisteet. Ei sitä tiedä. Se nähdään sitten 10. päivä. Näin on. Hienosti sujui golfi Pohjasten tapahtumassa. Nyt putataan pallo kuitenkin hetkeksi mainostauolle. Ja tervetuloa vielä hetkeksi seuraani syyskuun helteiseen keliin. Tämän viikon iloisen positiivinen uutislähetys oli tässä ja nyt on aika nauttia viikonlopusta, vaikkapa akkuja latailen. Ammattilehden hyviä uutisia on tarjolla jälleen ensi viikon perjantaina kanavimmallamme. Nähdään siis pian!